Mitä pienen tietoisuuden teille, mitä tarkoittaa Food from Finland -vientiohjelma? Lyhyt esittäytyminen lienee paikallaan. Kaikki ehkä minua ei tunne, suurin osa kyllä. Eli mä olen itse tehnyt elintarvikealalla uraa yli 20 vuotta, toiminut elintarvikeviennin vastuutehtävissä yli 15 vuotta. Olin Raisiossa vientipäällikkönä ja vientijohtajana toistakymmentä vuotta ja Leafillä 5 vuotta. Toiminut 30 maassa, vetänyt liiketoimintaa Venäjällä lähes 15 vuotta. Asunut Italiassa niin kuin Jyrkikin ja tältä pohjalta ponnistetaan. Food for Finland-ohjelma, nyt sä oot ottanut aika monta kalvoa eteenpäin, niin aloitetaan ihan alusta. Ota alkuperäisessä. Nyt näyttää hyvältä. Eli seuraava, kiitos. Hyvä, tästä lähdetään. Eli tosiaan ohjelma on käynnistynyt 1,5 vuotta sitten syyskuussa 2014 Team Finland-ohjelmana. Ja tässä on mukana ministeriöistä työ- ja elinkeinoministeriö, maa- ja metsätalousministeriö, ulkoministeriö, hyvin laaja joukko eri sidosryhmiä ja mikä tärkeintä tänä päivänä yli 100 elintarvikealan yritystä. Ne fokusalueet, ne markkinat, johon me keskitytään, näkyy tuossa takana. Eli aloittelevien yritysten kanssa me keskitytään hyvin pitkälti lähimarkkinoihin. Skandinavian markkinat, lähinnä Ruotsi, Tanska, Norja. Ensi viikolla meillä on esimerkiksi isot tapahtumat Tukholmassa ja Oslossa. Baltian maat, Saksa ja muut Euroopan maat, lähinnä Ranska, Italia, Espanja. Näissä me toimitaan tietyn yritysryhmän kanssa. Yrityksien kanssa, joilla enemmän kokemusta, ponnistetaan hyvin nopeasti Aasian markkinoille. Me ollaan jo toimittu Japanissa, Kiinassa ja Etelä-Koreassa noin 1,5 vuotta erittäin hyvin tuloksia. Mä olin itse vetämässä ministeri Tiilikaisen kanssa yritysryhmää 2 viikkoa sitten Pekingissä. Meillä oli lähes parikymmentä yritystä siellä ja sopimuksia allekirjoitettiin useita. Eli kohta näkyy ja kuuluu. Eli tulokset on hyviä ja yritykset on todella tyytyväisiä. Tänä vuonna aloitetaan syksyllä ensimmäiset toimenpiteet Lähi-idässä, Saudi-Arabia, Kuwait, Dubai sekä USA:ssa. Ja en voisi olla enempää samaa mieltä, mitä Jyrki toi aikaisemmin esiin, että me tähdätään jakelukanavien osalta vain näihin korkeatasoisimpiin premium-kanaviin. Suomalaisia tuotteita ei kannata maailmalla viedä medium- tai low-segmentin kanavin ollenkaan. Ja se, mikä tuossa kyselyssä tuli esiin, että yritykset eniten kaipaa apua jakelukanavien avaamiseen, se on juuri sitä työtä, mitä me tehdään. Venäjän osalta tällä hetkellä tilanne on odottavalla kannalla, koska 75% meidän tuontituotteista on kiellettyjen tuotteiden listalla. Seuraava. Niin kuin sanoin, meillä on yli 100 yritystä tällä hetkellä mukana aktiivisesti. Meillä on tapahtumia joka viikko käytännössä. Meillä on sitoutuneita jäsenyrityksiä jo yli 80 ja joka viikko tulee lisää. Lisätietoja ohjelmasta löydätte noista nettisivuilta. Mä en mene niihin ajanpuutteen takia syvemmälle. Totean vaan sen, että me myöskin fokusoidaan, ihan Jyrki oikein toi esiin, niihin suomalaisiin vahvuuksiin, marjoihin, viljatuotteisiin, erityisesti kaura. Alkoholituotteet on meille hyvin tärkeä vientituoteryhmä. Esimerkiksi Japanissa me oltiin maaliskuun alussa, niin meillä oli siellä esillä ainoastaan marjatuotteita ja alkoholituotteita. Ja kysyntä oli kova. Eli meidän pitää fokusoida niihin tuoteryhmiin, joissa meillä on vahvuuksia. Seuraava kiitos. No, mitä tämä käytännössä tarkoittaa? Viime vuonna meillä oli jo yli 30 asiakastapahtumaa eri puolilla maailmaa. 80% kaikesta, mitä me tehdään, läsnä on myyjä ja ostaja. Eli me emme istu tavallaan seminaareissa, vaan me haemme asiakkaita. Ja tähän yritykset on ollut hyvin tyytyväisiä. Tänä vuonna ohjelmassa on noin 40 tapahtumaa, jotka jakaantuu tällä tavalla, kun tässä kalvolla näkyy. Me olemme läsnä 11 kansainvälisellä messutapahtumalla. Tänä vuonna meillä on ollut jo Biofah-messut Saksassa, MDD-messut viime viikolla Ranskassa,
Toukokuun alussa ollaan Siao Shanghai-messuilla, toukokuun puolivälissä PLM-messuilla Amsterdamissa, toukokuun lopussa Wine Expo Hong Kong ja sitä rataa. Lokakuussa meillä on Siao-messu Pariisissa, joka on tämän vuoden päätapahtuma. Näistä messutapahtumista ehkä sen verran voisi luonnehtia, jotka ei tunne. Minimissään niissä on noin 50 000 kaupallista B2B-ostajaa. Suurin on Siao Pariisi, on 150 000. Eli me puhutaan aikamoisesta vaikuttamisesta ja Suomen näkyvyys on ollut erittäin hyvä ja palaute. Esimerkiksi, otan vaikka esimerkkinä tämä Foodex-messu muutama viikko sitten Japanissa, niin me kerättiin enemmän väkeä kuin monet meitä paljon suuremmat maat. Vain sen takia, että meillä oli erilaista rohkeaa tarjontaa suomalaisia marja-alkoholituotteita. Eli mä myöskin kannustan meitä olemaan rohkeasti erilainen panostamaan niihin vahvuuksiin ja toivottavasti arktisuus tulevaisuudessa on yksi niistä vahvuuksista. Näiden messujen lisäksi me järjestämme vuositasolla 17 omaa ostajatapaamistilaisuutta. Esimerkiksi 2 viikkoa sitten Pekingissä meillä oli yli 100 kiinalaista ostajaa Suomen suurlähetystön residenssissä tapaamassa toistakymmentä suomalaista yritystä. Toukokuun puolivälissä meillä on Soulissa Koreassa asiakastilaisuus, johon jälleen tulee yli 100 korealaista ostajaa. Eli me panostetaan hyvin paljon näihin ostajatilaisuuksiin. Ensi viikolla Tukholman suurlähetystössä ja Oslon suurlähetystössä nyt on jo ilmoittautunut 35 ostajaa Ruotsista ja Norjasta paikalle tapaamaan suomalaisia yrityksiä. Sinne lähtee muistaakseni 15 yritystä Suomesta. Me tuomme myöskin ostajia Suomeen, eli tämä Meet the Buyer Events in Finland, mikä tuossa on mainittu, tarkoittaa sitä, että me tuomme kansainvälisiä ostajia Suomeen meidän kustannuksella. Meillä on täällä jo ostajia ollut muun muassa sellaisesta ketjusta kuin Tesco, joka oli ennen tällä hetkellä maailman 3.4. suurin. Coop Italia, El Corte Inglés Espanja. Viime marraskuussa meillä oli 7 tukkuostajaa Tanskasta ja 8 maahantuontiyritystä Kiinasta. Eli me tuomme jatkuvasti ostajia tapaamaan suomalaisia yrityksiä tänne Helsinkiin. Tämän lisäksi järjestämme myöskin mediatapahtumia. Meillä on esimerkiksi ensi kuussa tulossa iso näyttävä Suomi-kokonaisuus Saksan suurimpaan elintarvikesektorin lehteen Lebensmittelzeitung. Viime vuonna journalistit haastatteli Suomessa noin 40 suomalaista yritystä, jotka sai näkyvyyttä näissä vientimaissa. Meillä on verkostumistapahtumia ja sitten mihin täällä on viitattu jo moneen kertaan, tähän niin kuin tavallaan kokemuksen kartuttamisen viennin osalta, me järjestämme koko ajan myöskin koulutustapahtumia Suomessa alkaville vientiyrityksille. Ota vaan seuraava. Näihin mulla ei ole aikaa mennä syvällisesti. Nämä löydätte meidän nettisivuilta ja myöskin tämä aineisto teille jaetaan. Näette vaan tulevia tapahtumia huhti, touko ja kesäkuun osalta. Niin kuin kerroin, ensi viikolla ollaan Ruotsissa ja Norjassa. Sen jälkeen meillä on koulutusta koskien Kiinan markkinaa. Meillä on yritysvierailumatka Saksaan, jossa tavataan 6 tai 7 saksalaista asiakasta. Meillä on iso tämmöinen pop-up bar-tapahtuma Kööpenhaminassa Tanskassa. Sinne on lähdössä yli 15 suomalaista yritystä. Tanskalaisia lähinnä horeca-sektorin ostajia tapaamaan. Ja huhtikuun viimeinen tapaus on sitten Seafood Expo tuolla Brysselissä, eli kala-alan messutapahtuma. Sinne lähtee 7 kalasektorin yritystä. Toukokuussa ollaan Kiinassa, siellä China-messuilla. Meillä on USA-koulutusta. Ministeri Rehnin mukana lähdetään Souliin, missä meillä on tosiaan oma tapahtuma, iso tapahtuma. Ollaan elintarvikepäivillä läsnä ja sitten 2 messut toukokuun lopussa PLM Amsterdamissa, eli Private Label-messut ja Wine Expo alkoholialan messut Hongkongissa. Kesäkuussa on Free From-messut, eli näille allergiavapaille tuotteille tuodaan ostajia Turkista ja Romanista Suomeen ja muutama valmennuspäivä. Ota vaan se.
Ja niin kuin näette, vuoden loppukin on hyvin kiireinen, eli syyskuussa tapahtuu todella paljon. Tässä ei ole vielä edes kaikkea merkitty. Meillä on tällä hetkellä lisänä neuvottelumatkat Italiaan, Torinoon ja sitten Etelä-Afrikkaan, Johannesburgiin. Eli tapahtumia riittää. Lokakuussa meillä on suurin tapahtuma Sialmessu Pariisissa, Nordic Food Week Koreassa, niin kuin jo kerroin tuossa aikaisemmin, ja myöskin ostajatapaamismatka Lähi-Itään. Marraskuussa suurin tapahtuma on Healthy Ingredients Europe-messut, joka Frankfurtiin kerää kaiken kaikkiaan koko Euroopasta raaka-aineiden ja teollisuuden ostajia. Ja se, mihin tuossa edellisessä puheenvuorossa viitattiin, niin marraskuulle on suunniteltu tämä arktisen ruoantuotannon pilotti Kiina. Sitä valmistellaan tällä hetkellä ja Food from Finland on siinä yhteistyössä sitten tämän hankkeen kanssa. Eli tässä lyhyesti katsaus, mitä on tehty, mitä tullaan tekemään niiltä nettisivuilta, jonka näitte, löydätte lisätietoja. Minua saa tulla nykimään hiasta ja soittaa. Mielellään ollaan teidän kanssa yhteistyössä, mikä liittyy elintarvikevientiin kaikilta sen osilta. Kiitoksia. Ehdollakin sellainen kysymys, että täällä paljonko maksaa jäsenyys Fibrossa, niin sellainen. Tämä ohjelma on useampi vuotinen ja siihen on jäsenmaksu, niin kuin viittasin, meillä on yli 80 jäsentä tällä hetkellä. Taitaa olla tarkka luku 83 tai 84 mikroyrityksiltä, ja nämä on aina jäsenyysmaksuja, eli mitään vuosimaksuja ei peritä, niin ohjelman jäsenmaksu mikroyritykseltä on 1500 euroa ja pk-yritykseltä 3000 euroa. Ja näiden summien vastineeksi yritykset, paitsi että tietysti ovat oikeutettuja kaikkiin näihin tapahtumiin, niin saavat esimerkiksi markkinadataa eri puolta maailmaa täysin veloituksetta. Meillä on tällä hetkellä kaikki elintarviketuoteryhmät, kaikki juomatuoteryhmät noin 200 maasta tutkittuna. Ja näitä nämä meidän jäsenyritykset käyttävät erittäin paljon hyödykseen. Lisäksi jäsenyritysten osalta me maksamme osan esimerkiksi heidän messukuluista. Kiitos.